Morjens, morjens vaan! Tervetuloa ohjelmaan! Hei, kuten huomaatte, Unboxer Vision on palannut, kyllä. Eli kaksoiskamera on palautettu ja mä jälleen kerran kuvaan kännykällä tota noin, näitä videoita. Eli viimeksi mä koitin vähän erilaista, mä koitin näitä kahta uutta webbikameraa ja mä pistin sen videon sinne viime Unboxerin, kannattaa katsoa video. Ja mä kysyin katsojien mielipidettä, että hei, mitä te olette mieltä tämmöisestä uudesta tyylistä. Ja mun mielestä se meni sillä aika 50-50, että toiset tykkää ja toiset ei tykännyt. Ja, ja näin pois päin, että niin kun, eikä se mun mielestä sinänsä, sinänsä niin kun ollut mitään muuta vikaa, paitsi että se oli ihan paska. <laughs> ei vaan siis niin kun... Siis mä en oli itse tyytyväinen siihen. Siis niin kun ensinnäkin, niinku tiedätkö, siis mulla oli enemmän vaivaa, kun siis tarkoitus oli se, että mä en kuvaisi kännykällä tätä videoa, että niin mä saisin suoraan koneelle, että se olisi vähemmän vaihe vaivaa, mutta niinku johtuen erityisesti teknisistä syistä, niin siis niinku vittu, mä joudun koko ajan katteleen, että hei, nauhoittaako se varmasti, niinku tippuuko multa toinen webbikamera kokonaan pois, tai niinku, se teki välillä semmoistakin. Ja sitten myöskin se, että niinku tuota noin, niin, vaikka mä sain tämän fokuspumppausongelman pois siinä niin tuota noin niin tilalle tuli sitten taas niin kuin äänen kanssa ongelmia että, että se oli se suurin syy. Tiedätkö ääni oli niinkun huono ja mä en voi tajuta niinkun Logitech joka on niin kuin merkittävä valmistaja. miten on äänen ryssinyt? noin. Siis mä koitin säätää sitä mutta siis kuulosti että ihan niin kuin se on 128 kilotavua sekunnissa ääntä. se ei vaan mennyt parinta. Pa parhan, paremmaksi ja mikä pahinta, niin kuin musta tuntuu, että se vittu, siis, tai siis ei musta tuntunut, mä, kai mä sen näkin, se ääni lagasti. tiekkö. Se, mä joudun kohdistamaan sitä muutaman freimiä, aina parin minuutin välein mä joudun uudestaan vähän kohdistamaan sitä taas, että niin kuin, ei vittu, en mä voi tätä käyttää, tiekkö, mulla menee helvetistä kauemman aikaa, tiekkö, kun mä teen näitä. Ja siis tosiaan ääni oli huonon laatune, tässä vitun Nokia kasissa, niinku siis äänenlaatu on todella hyvä. Tiedätkö, se on, on suunniteltu tätä varten, että niinku kuvataan melusissa paikoissa, vaikka ei täällä kauheasti melua. Mutta niin kuin se ottaa ympäri huoneista ja nimenomaan puheäänettä. Tosi, tosi hyvin. Joten mennään tällä tyylillä, kunnes keksitään jälleen uusi tyyli. Ja tuota noin niin, se riittää tästä Jonnin joutuvasta paskahommasta. Mulla on tuossa laatikko ja voi vittu, nyt alkaa unboxaaminen. Ai niin, se piti vielä, piti vielä sanoa, että tuossa kun mä istuin tuossa penkin ääressä pöydällä, niin siitä puuttuu semmoinen dynamiikka tässä, että jos tää on mun kädessä, että mä pystyn liikkuun tällä näin ja sitten mä pystyn itekin liikkuun paljon enemmän kuin tuossa, että jos mä istun vaan tuossa, niin sekin oli vähän huono. Että siis hyvä idea, mutta niin kun, ei se nyt vaan, ei kaikki aina toimi. Mutta joo, mennään tällä nyt sitten, joo. Vittu mitä persettä helvetin moista paskaa sorority boys Katso lähemmin. No katsotaan lähemmin. Ai niin, joo, joo tää on hauska filmi varmaan. Kato, nää pojat pukeutuu tytöksi, joo, ei vitsi. Ja Adam Sandlerin videovirma maku, niin suosittelemme. Elokuvat American Pie Road Trip kolahtivat. Onko se tämä sinun elokuva? No varmaan, no joo, hyvä. Ja hyvin vittu, 15 ikäraja. Ja siis tää on vuodelta 2002, eli tää on tosiaan todellakin uusi kasetti. Ja niin, tämmönen just joku tusina paska teinikomedia American Pie jalanjäljissä tehtyjä, niin kuin, ei varmasti niin. Ei, ei aina tokaan verta sanoja, mitä mä just venin. Sitten Grand Canyon, Lawrence Kasdanin filmi. Mä oon nähnyt tämän joskus. Tässä TV Martin esittää semmoista tota, noin, elokuva Ja ja tuota noin, niin sitten tämmönen draama-elokuva Los Angelesissa el elävistä eliöistä, ihmiselijöistä. Joo, ihan muistaakseni varmaan ihan hyvä, mutta niin kuin ei nyt välttämättä semmonen, mitä mä hyllyssä pidän, joo. Sitten meillä oli Wolf Beton irti, Nicholson ja Pfeiffer, kyllä. Ja tämähän on tota noin niin mä en tätä mun mielestä ikinä nähnyt, kyllä. Että tää on jäänyt multa jostain syystä täysin täysin tota noin niin väliin tämä, että kuulemma on ihan hyvä ja kannattaa katsoa. No siis mun kannattaa ehkä tehdä se, mutta sitä mä en kyllä tee VHS-nauhalta, en varmastikaan. Koska mä haluan nähdä 4K UHD terävä piirrolla uudet elokuvat, tai no vanhatkin elokuvat, joita mä en ole nähnyt. Amerikan Jakutsa, ui ui, tää tuli katsottua monta kertaa silloin pienempänä, siis tuota noin niin, joo, tää oli just tämmönen ensimmäinen amerikkalainen, vähän niinku hongkongilaistyylinen action-filmi, ja se oli, se oli hienoa, kun tuota noin, niin, miehet ammuskelevat kahdella aseella yhtä aikaa, ja tässähän se on demonstroitu, Vi, toi Vikko Mortensen ja sitten toi japanilainen äijä, ketä mä en, kenen nimeä mä en tiedä, niin ammuskelee kahdella aseella, Land of the Rising Gun. Joo, niin, tota, noin, niin muistaakseni ihan hyvä direktu video, ammuskelufilmi, ja tuota, noin, niin täytyy sanoa, että Vikko Mortensen ei ollut kyllä vielä mikään kauhean kuuluisa näyttelijä tässä vaiheessa, että tota, noin, vasta niin kuin Lord of the Rings, se, se nousi sitten kunnolla maailman tähteyteen. Yes. Sitten joku tämmönen roskajoukko, huuhuhui, jui, Mikki Rourke, Piru Viekö ja Lori Singer, hu, kuka se ikinä onkaan, Piru soiko. Frank osasi käsitellä hevosia, Scarlet autoja ja aseita, toimintaa Tarantino tyyli. Jostain syystä tämä ei povaa kauhean hyvää, kun on 90-luvun vuokrakasetti ja toimintaa Tarantinon tyyliin. Niin kuin, oh. Joo, silloin tehtiin paljon Tarantino-apinointeja, kyllä. Rakkaustarina väkivallan ja pankkirystyjen keskellä kasvaneesta tytöstä ja kauboista, jotka yrittävät löytää paikkansa maailmassa. Eli varmaan toimintadraama. drama. no, tässä lukee toiminta. FTV on englanninkielinen nimi. En mä tiedä, onko joku siellä nähnyt? Ja hei, ui, ui Imperial Entertainment. Otetaan tämä Imperial Entertainment-aspekti tähän mukaan. Ja olikohan mulla... Tuolla on mun Imperial Entertainment-hylly. Niin, mä en muista, oli, mulla ei kumpaakaan, ei, ole, ei varmaan ollut kyllä. Ja hei, tääkin muuten on tässä hyvä, että kun tää kamera on naulittu tuonne, tiedätkö, johdolla tietokoneeseen, niin mä voin kuvalla vaikka mitä tästä niinku ympäriinsä, tiedätkö, mä pystyn liikkuu sen kanssa ihan eri lailla, kun <coughs> siinä se on kiinni Joo. Kuuma raha, kuuma raha Kiest, kieltämättä kuuma casting. Michael Madsen, tämä herra, ja Richard Lynch, tämä herra, joo. Okei, mikä tää tämmönen kuumaa rahaa on? etsivä Richard Montana Michael Madsen yrittää nitistä huumepäällikkö Mario Gion. Richard Lynch, <laughs> no niin, ei mun tarvitse pidemmälle lukea, Eli siis niin Richard Lynch näyttelee huumekauppiasta ja Michael Madsen kyttää, joka jahtaa sitä. Kuulostaa nimenomaan Direkto -video, video toiminta elokuvalta Ja Finkin on julkaisu, kyllä. Oi no joo. TV-terrori. Itse asiassa tämä vaikutti oikeasti kiinnostavalta elokuvalta. John Ritter, Pam Donner elokuvassa TV-terrori, Stay Tuned. Ohjaus Peter Hyams, mikä on muun mm. muassa ohjannut, oliko se Time Copy ja sitten Van Dammeelta myös Sudden Deathin ja myös tota Sean Conneria elokuvassa, se Q-elokuva Outland, joo. Ja tuota 2011 avaruusseikkailu, eli siis 2001 jatkoosa, mikä ei ole läheskään niin hyvä kuin ykkönen, mutta sekin on ihan oka. Anyways, tässä oli hyvä takakansiteksti tai hyvän kuulonen juoni. Kuunnelkaa tätä. Ray Knabble on ihan mukava mies silloin, kun hän muistaa vaimonsa ja lapsensa, mutta sitä ei tapahdu kauhean usein, koska hänen aikansa kuluu television katseluun. Ottaessaan 666 kanavaisen satelliittitelevision, Ray uskoo pääsemänsä todelliseen ihme maailmaan. Ja näin tapahtuukin. Valtava lautasanti imaisi Roin ja hänen vaimonsa televisioon, jossa heidän on selvitettävä 24 tuntia, mitä uskomattomempien ohjelmien tähtinä. Kestää hetken ennen kuin lapset hoksaavat, että isä ja äiti esiintyvät miltei kaikilla kanavilla. Villisä lännessä, fisailuohjelmissa, avaruusseikkailussa, gangsterileffoissa ja piirsarjojen sankareina. Onnistuvatko lapset pelastamaan vanhempansa takaisin kotiin? Jo? Toi kuulostaa oikeasti aika nokkelalta. Ja siis hei, pituus oli mun mielestä tosi hyvä, 85 minuuttia. Ja hei, kuulema, tai siis ei mitään kuulkaa, vaan siis tää oli, tää oli vielä widescreen niin 2.35 tää VHS-nauha, mikä yllätti minua suuresti. Minä niin usein, kauhean usein ei 90-luvun kaseteessa niin ollut. Ei todellakaan. Kettyspurin taistelu, osa 2. No joo, tätä mä en edes Tää on Imperial Entertainment, mutta se ei multa puuttuu osa 1, joten en mä tällä tee oikeastaan yhtään mitään. Tom Berenger, Jeff Daniels ja Martin Sheen, hyvät näyttelijät. Ja tää on ilmeisesti joku TV-sarja, minisarja, joku semmonen. Joo, onko kellään ykkösosa? Paluu sinille lakuunille. Tää uskokaa että älkää mulla oli jo. Se on jossain muotoa kellarissa. En oo nähny. Enkä oo kyllä varmaan sitä ensimmäistäkään nähny. Mutta niin siinä sinähän noin Brooke Shields joutuu sinne autiolle saarelle ja toi Top Secret-elokuva teki sitä pilaa. Mutta mä en oo kyllä varmaan nähny sitä, sitä filmiä. Ole... ole <coughs> olekaan. Mä vähän sain lensun tossa, kun oli sinmään Sain vähän, vähän vilustuin siellä niin noin, jos mietitte miksi äänikin on vähän tällä alla päin. Niin mä koitan nopeasti puhua nämä läpi. Blue Heat! Tääkin mulla oli jo, blue, hei vähän muuten pistän nää eri kasaan nää, mitä mulla oli jo, että mä sitten sekoitan niitä. Blue Heat Brian Dennehy ja sitten hei ui ui, edes mennyt rauha hänen sielulleensa Bill Paxton ja Jeff Favey, hän on vielä elossa. Ja varmaan on Brian Dennehykin vielä elossa, mutta niinku joo, tää on joku, näyttää hyvin geneeriselle kyttä elokuvalle sitten tämä, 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 tämmönen Blue Heat. Ja tää oli joku, tää oli joku ihan erilainen englanninkielinen nimi, että tää on joku suomenkielinen viritelmä tää Blue Heat nimestä nimettä. Mutta joo, tämä on ollut, tää on pitkään hyllyssä ja se kertoo jotain se, että mä en ole vaan, en ole viitsinyt katsoa sitä. Ja tämä löytyy kans hyllystä, se löytyy näköjään tuolta jostain hyytävää peliä. Mutta onhan se vanha kunnon rutku, eli Rutger Hauer on tässä ja tää on joku tämmönen trilleri sitten. Ei todistajia, ei todisteita, ei pakopaikkaa, hyytävää peliä. Geoff Murphy, joka on ohjannut muun muassa Under Siege on tehnyt tämän elokuvan sitten ja en ole varmaan tätäkään kattonut, Onko tässä toi Ron Silver? Näyttäisi olevan takakannen perusteella. Ron Silver, ja tässä se varmaan, kuuluu varmaan viimeinen kohtaus, missä Ron Silver sitten varmaan puukottaa Rutger hengeltä. Hieno, kun spoilasitte se. Mutta ilmeisesti Rutger on vähän tänne Hitcher-tyylinen pahis sitten, joka terrorisoi jotain tämmöistä. Mä en nyt jaksa lukea takakansi tekstiä, koska... Nyt niin erikoinen. Ui, ui, Dolph Lundgren! Mahtava leffa, Men of War, palkkasoturit, tupla kappale tämäkin. Eli myynti menee sitten. Joukko vaarallisia miehiä, jotka ovat valmiina asettavan henkensä pelin, ei rah vain rahasta, eivät oikeuden vuoksi. Ennen kuin nyt. Top Explosive, Top 10 Natural. Mitähän toi tarkoittaa? Natural. Okei. Okay. Joo, mutta niinku huippuleffa, missä Dolph Lundgren suojaa näitä saaren asukkaita näitä palkkasotureita varten. Ja siis niinku aika väkivaltainen, tää on kaksi ja 2,5 minuuttia, tää suomalainen kasetti leikattu. Että Tähän löytyy siinä jollain halpis DVD, Bellevue halpis DVDllä löytyy, se on tässä neljän DVD, neljän leffon boksista löytyy, Että jos, ja sitä on varmaan löytyy, löytyy aika usein kyllä. Se oli Viteskreen kuvalla se, joskin ei anamorfinen taisi olla se, mutta niin kun, se on ihan ok julkaisu, jos haluaa katsella tämän elokuvan leikkaamattomana sitten. Meidän kannattaa kyllä oikeasti, hyvä leffa. Hyvä leffa. En ole kyllä sitä hetkeen katsonut, mutta niin kun, mielikuvat ovat pelkästään positiiviset. Ja sitten myös tästä sama juttu: Perfect Weapon. No knife, no gun, no equal. Jeff Speakman, perfect weapon. Just try him, joo tässä oli sama juoni, juoni miltein, kuin tota, noine, Death Wish nelosessa, että tämä gangsteri usuttaa tämän kosto, kostonhimoisen kytän niin kun muiden kilpailijonsa joukkoon. Ja sitten lopussa käy ilmi, että se olikin kusettanut sitä. Eli se oli periaatteessa tappanut turhaa porukka. porukkaa. Onnekseni nämä kaikki olivat huumekauppioita, voisi vähän Frank Trepin sanoa. Tämä selittää itseään tämä Jeff Speakman. Mutta niin kuin, joo, hyvä leffa, tämä oli mun mielestä pituudeltaakin tosi, tosi optimaalinen. Tunti 79, tosin tätä, ottaen huomioon kuinka väkivaltainen tämä on, niin tätä oli yllättävän vähän leikattu mun mielestä. Tämä jopa oli ihan katsomiskelvollinen tämä suomalainen kasetti. Tästä on kaikki muistaakseni nämä tämmöiset keppikohtaukset on leikattu, missä kepeillä hakataan ihmisiä, mutta muuten oli, oli ihan täys pitkä. Tämä on kyllä semmoinen, mikä kelpaisi meikäläiseen hyllyyn, kyllä blu ray kyllä, että niin kuin, mä en ole varma, onko sitä julkaistu, joku varmaan asiantuntija sieltä chatista varmaan tai kommenteissa osaa kertoa tämän asian. Ja hei, sekin oli tuplakappale. Katsotaan vähän välille Ei vittu, miksi mä oon pistänyt, nämä oli tuplakappaleita. Kaikki perkele. Aika paljon tuplakappaleita, joo. Uh, running cool, kuumat kundit. Siinä on jonkun neidon perse. Tämä on muuten tosi yleinen tämmönen kansiteema, että jonkun jalat on etualalla sillä katsomassa sankaria ja sankari on niiden välissä siellä taustalla. Se on tosi yleinen kansiteema. Se on varmaan siellä eka kerran ollut siellä Bond-elokuvassa, mutta jos en ole ihan väärin, niin varmaan jossain spagettivesterinä käytettiin semmoista tämmöistä niin kuin kansi, kansityyliä tai ideaa kuvaa, niin käytettiin ehkä ennemmin, en osaa sanoa. Mutta joo, he edustivat kaupungille maailman loppua, mutta sitä kaupunki juuri tarvitsitkin. Kaveri ei jätetä pulaan, ei ainakaan jos ajam... Ajetaan samassa moottoripyöräjengissä, kun Bone kuulee, että hänen vanha kaverinsa on vaikeuksissa kotikaupungissa South Carolinassa. Hän polkaisee harrikan käyntiin, hetkeäkään empymättä, vaikka matka on tuhansia kilometrejä. niin, siellähän menee sitten tulee semmoinen varmaan joku välien selvittely sitten muut prätkäjengeillä. Joo. Noi on ihan oma genre, tommonen prätkäjengi. prätkäjengi niin ne on ihan oma genrensä sitten. Ne. Joo. Bad boys, pahat pojat, no voi vitsi. Si tässä on leffa, joka ei kyllä todellakaan esittelyä kaipaa. Eli Will Smith ja Martin Lawrence on, on niin Michael Bane elokuvassa Bad Boys. Tämä oli Michael Bane eka leffa, eiks ollut? Ja tuota no niin, tää on niinku mun mielestä ehkä varmaan Michael Bay paras. No okei, ehkä The Rock voisi olla kyllä niinku ihan hyvä. Mun mielestä Bad Boys ja The Rock oli Michael Bayin filmografiassa vielä että se ei ollut vielä niin Michael Bay, että niitä pystyi kattoa, Mutta sitten Armageddonin jälkeen, niin homma lähti vähän lapasesta. Ja... No okei, kyllä Bad Boys 2 vielä on ihan katsottava. Se on, mutta sekin on jo niin over the top ja sellainen bloated, tiedätkö niinku ähky, niin kuin, sehän kestää 2,5 tuntia vai mitä kun kestää, ja tää on sentään tää on niin kuin alle 2 tuntia, samoin kuin The Rock. eli siinä on niinku pitäydytty siinä oleellisessa, mutta niinku, kyllä kyllä kyllä, minä tykkään Bad Boys ensimmäisestä ja kakkosesta, ja minä tykkään myös The Rockista kyllä, Ää, no Transformerista en todellakaan tykkää Armageddonista, no sen voi heikotella kerran läpi, mutta kyllä se vittu tervajuontia kun sitä alkaa kattoa. ja mitäs muuta Michael Bay peinään and Gain, ihan vitun paska ja, no, mä en nyt muista muita, mutta niin kuin kyllä voidaan, voidaan todeta, että ei mikään älyttömän. viime vuodet ei ole kyllä mitenkään kauhean hyviä ollut Michael Bay's. Ja sitten tulee kovaa toimintaa, vitunmoista mättöä vittu perkele, pahat pojat, väistykää täältä tulee vittu ruotsalainen filmi, tämä on elämäsi kakkonen, ui! seuran kunnan kirjastosta oikein pöllitty tämä tämmönen. Ja kun mä kaappasin joku mustavalkoinen draamaelokuva elokuva jostain niin kuin 66 vuodelta, ruotsalainen elokuva, että pirus että niin siinä kyllä saa Martin Lawrence ja Will Smith varo kyllä, kun tämä... tämä tota noin, niin ruotsalainen klassikko elokuva pistää haisema. Siis oikeasti mulla ei ole mitään tietoa, mikä tämä leffa on, mutta sen mä tiedän, että se on Suomala, Suomen kunnallispalvelun julkaisema. Ja täällä on tämmönen erikoinen bukletti täällä sisällä. Tämä, tämä ei nyt välttämättä Tää on varmaan kuin kirjasto niin tänne sujauttama opus, missä on ruotsiksi ja suomeksi jotain, varmaan tämä ohjaajan leffoista jotain. varma keräilyharvinaisuus. Tuhansia euroja maksetaan, jos mä pistäisin sen huudettavaksi. Aivan varmasti. Se oli sarkas. Mennään eteenpäin. Sitten meillä on vähän aikuisempaan makuun viidettä. Kiihkon vallassa, ei Animal Instincts. Maxwell Klaufeld, Jan Mikael Vincent, Saron Virr, David Carradine. Ja tämä oli sen ohjaaja, se pornoäijän ohjaama Gregory Hippolyte, eli Gregory Dark, mikä on tehnyt oikein tämmöistä niin kovaa pornoa tonne. Ja 90-luvulla näytettiin vissiin pal paljon tota filminetillä sen, sen näitä leffoja, muun äh, muassa mm. Latex ja mitä muuta kulttuurifilmejä sieltä tuli. Mutta niin kuin joo, Kiihkon vallassa, tää, kun mä kaappasin tämän, tämä oikeastaan näytti niin kuin ihan kiinnostavalle filmeille, että tämä kyttä näkee, kun se muija käy vähän vieraissa ja sitten se kiihottuu siitä ja sitten seuraa tämmöistä thrillerimeininkiä. Kyllä, joo, tämä varmaan, varmaan, joku tämmöinen alan asiantuntija, joka näistä yleensä tykkää, niin, tota, niin voisi vaikka kommentoida tätä, koska niin kuin näytti hyvältä, oikein hyvältä. Sitten meillä on jotain tämmöisiä... Uh, äh, yes, sydänmailla Michelle Pfeiffer ja Jessica Lange, okei, okay, no siellä on kovat, kovat naisnäyttelijät, kyllä, mä oon aina tykännyt Michelle Pfeifferistä, ja miksen myös Jessica Langeistakin? Pfeiffer lukee oikein tarla siinä, että <coughs> tää on selvästi myös vähän uudempaa vuokrakasettia. Jumala, ota, tää on 97 vuoden leffa, joo, ei oikeastaan, ei jaksa käsitellä tässä ohjelmassa sen enempää. Ja sitten on klassikkakomedia, entäs Bob? Bill Murray ja Richard Dreyfus, klassikko komedia heitin nyt vaan. En mä muistaakseni ole ikinä edes nähnyt, mutta niin periaatteessa jos siinä on Richard Dreyfus ja Bill Murray samassa elokuvassa, niin se on varmasti klassikko kyllä. Mutta joo, ei nyt, ei nyt jaksa aika alkaa enempää aikaa kuluttamaan tommosia. Arpa on heitetty, Phil Collins, Hugo Weaving, Josephine Byrnes, tää on joku tämmönen thrillerifilmi K16, Trilleri komedia valmistus vuosi 1992 äh, Hugo v joka muuten tunnetaan paremmin Matrix elokuvien tänä agentti Smithin. Tai miksei myös tää äijä, mikä ketä sen näyttelikään tuossa Lord of the Ringsissa sitten niin en muista. No anyway, Hugo Weaving ja Josephine Byrne esittävät aviopareja, joka vakuutisrahojen toivossa päättää lavasta ryöstään, mutta he eivät voi aavistaa, että joku on ratkaissut heidän kohtalonsa. Hän on omalaatuinen vakuutustarkastaja Copping Bill Collins, mies, joka arvonhaitolla päättää uhrinsa seuraavasta takaiskusta. No niin. Se on semmonen Finkino julkaisu, Finkino Nordisk film julkaisu. Ei täysin tuntematon leffa mulle. Mä en edes tiedä, että Phil Collins on näytellyt elokuvissa, mutta nyt tiedän. Aina oppii jotain uutta. Virus oikea, hieno harrastus. Mariselle Frankenstein. Joo, Robert De Niro, Kenneth Branagh. Juu, mulla on tää Blu-ray, mikä on suomalainen Blu-ray ja paljon harvinaisempi. Ja tää VHS nyt, no, Kai tämä on, siis on ihan hyvä leffa, mutta niinku tuskin tämä VHS on minkä arvona, ei tietenkään. Mutta niinku mä tässä mietiskelin, miksi se Blu-ray sitten on harvinainen, mutta mä vähän veikkaan, että silloin kun tämä on tullut, tämä on uusi leffa, tämä on suosittu leffa, niin tämä on niinku haluttu joka vuokra, mutta ne painosmäärät on ollut niin isoja. Kun, sit kanssa, kun se on ensin tullut DVD, sitä on tehty vaikea sanoa kuinka paljon painoksia, mutta sitten kun on tullut Blu-ray, niin mä veikkaan, että painosmäärä on ollut varmaan puolet sitä, mitä DVDtä on tehty, että niinku, Siis tää on niinku vaan tämmönen epäilys, että niinku sen takia niinku niitä ei vaan tehty niin paljon, niinku Blu-ray-markettiin, että tuota niin niitä olisi jäänyt sillä kauheasti, että niitä olisi joka paikassa myynnissä. Niin siksi tää VHS on tosi yleinen, tai, tai DVD voi olla yleinen, mutta sen takia ehkä Blu-ray on, on se harvinainen kyllä, kyllä, kyllä. Muurissa on meni se kaksi. <läh> Joo, Steve Martin, Diane Keaton, Martin, sä oot vauva ja pusselo, kyllä. Vauva vaipan vaihtoja ja kaikkea tämmöistä ihanaa, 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 kyllä. Niin kuin, tää on kyllä niin kuin, semmoista, kyllä, niin kuin, mikä, mikä niinku. Joo, mennään <läh> eteenpäin. Kellariväkeä, juu. Tota noin niin. Wes Cravenin klassikkofilmi on varmaan joskus aikaisemmassakin unboxer videossa tämän käynyt läpi, eli leikattu suomalainen video, ei nyt juuri mitään arvo. Niin tää mua vituttaa just, kun tää, vitun kamera ei ole perässä. Tiedätkö, jos mä voisin poistaa automaattifokuksen, niin täällä ei ole mitään ongelmaa tällä, mutta niin kuin, nyt se pumppaa, se on koko ajan jossain hevon perseessä tää vitun fokus, ja tästä ei ole mitään selvää tästä kannesta, mutta niinku... okei, okay, no ainakin se on isona tässä ruudussa. Joo, no. Mutta joo, Kellariväke on tosi kun on viimeksi nähnyt. Ihan ok muistaakseni. Löytyy DVD-näkyllä ja tosiaan tämä VHS on leikattu muutaman kyllä sekuntia tai jotain. Vähän kuin niinku, se oli vaan K-18 filmi ja vuosi oli 91, että ne on varmaan elokuvatarkastettu, että okei hei meidän pitää jotain leikata tästä. Leikataan nyt jotain pois. Ei mikään kauheen raju filmi. Jotain verisiä ruumiita siinä oli ja tämmöstä, niin joo. Ihan, ihan katsokaa, katsokaa jos haluatte nähdä hyvän kellariväkeä filmin siitä. Ja sitten Dolph Lundgren tuplakappale Iskupimestä Cover Up, ja tuota noin, niin en ole nähnyt, vaikka se on ollut hyllyssä monta vuotta. Ei oo, mä katoin Mutta en mä muista tästä mitään. Manny Koto on ohjannut, ja jos te tiedätte kuka on Manny Koto, niin mä annan propsit teille. Tota, Manny Koto on ohjannut muun muassa Dr. Giklesin, tai no oikeastaan se on ainoa, mitä mä tiedän, mitä se on ohjannut. Se on vaan jotenkin toi Many nimi on jäänyt mieleen, mutta Dr. Gikles on hyvä leffa. Tää oli muistaakseni tosi keskinkertainen, mutta Dolph Lundgren on aina Dolph runk Runkleen, piti sanoa. Joo, semmosia. Ui, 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 supersäkissä, ai, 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 nyt tärppäs, saatana, Kau, kauhujen verinen kappelu, kielletty alle 18 V. Ui, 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 ui. Janet Birkin, Hiram Keller, Sergei Gainsborg, ohjaus Anthony Davson. Ai ai, kattokaa oikeasti näitä kansia, vittu kun on siisti. Ja Star Video julkaisu, kauhujen verinen kappelu lukee tässä joku on tänne BBFC-tarroja liimannut tähän kanssa. Ne on kyllä tässä tarta muovin päällä, ei tuo kansissa. Mutta joo, tää kansipaperi on ihan vitun siisti. Ja hei, Anthony Davsonin, joo jo, oi, tää vie tää, niinku ui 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 takakansi, niinku tää on niin, niin tämmönen grindhouse, niinku tosi korni tämmönen, tota no, niin veri tippaisia, niinku reunoja kyllä, niinku saatana. Vittu, silloin osattiin kyllä tehdä kunnon matsku. Kauhua jotain, et unohda. Älä katso tätä elokuvaa yksin, sillä kauhujen verinen kappeli saattaa olla liikaa juuri sinulle. Tämä on just tämmöinen takakansiteksti, että niinku, todellakaan kannen tekijä ei, ei ole todellakaan nähnyt tätä leffoa. Se on, kirjoita, joku tosi hyvä teksti. no okei, okay, vittu, mä kirjoitan. Vittu, katos tätä, niin kuin, mä näytän sulle. Joo, niin kuin, oi, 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 oi. Tää oli mulla tosi pitkä. Siis mä ostin se jotain ruotsalaiselta jätkältä tuolta niin kuin Facebookin myyntipalstalta ja ei ollut todellakaan halpaa, että oliko se nyt 70 vai mitä tuosta köyhdyin sitten. Mutta niin kuin kyllä, se piti saada, siis tämä löytyi multa aikaisemminkin kyllä, niin kuin, siis näillä toisilla kansilla. Ui, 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 Magnum Video, kauhujen kappeli. Eli tämä on menettänyt verinen määritelmän tämä. Tämä on siis uudempi julkaisu, tämä Magnum Video, mutta kauhujen kappeli. Kauhua, jota koskaan unohda, vaikka haluaisitkin. Janet Birkin, Anthony M. Dobson, joo. Sama leffa siis, mutta eri kansilla, mutta niin kuin, äh, jos vertaa, niin siis todella paljon leimin pitää on kyllä, niin kuin, siis nämä, nämä, kaksi on kyllä, niin, tai siis tämä on vi, näistä kahdesta niin vitusti leimin pitää Magnum video viritelmä. Että tämä selvästi, mitä Markus Selin kumppaneinen teki, että nehän on itekin jossain haastattelussa sanonut, että kävi ulkomailla, niin ne osti hirveän läjä jotain pokkareita ja repi niistä kirjat, siis niin kuin kannet vaan irti ja sitten niin kuin teki niistä Suomessa sitten videokansia. Ei todellakaan maksata mitään copyrightia tai mitään semmoista. Mutta niin kuin tämä ei todellakaan liity itse leffaan yhtään mitenkään. Sen sijaan tämä, mä tiedän, että tämä on alkuperäinen leffa juliste kansi, tai siis taidetta on tää. Tää Star Video on käyttävä matsku. Ja siis tuo, toi, Blu-ray, mikä on julkaistu 88 Filmsilla uk niin mun mielestä siinä on tämä tää sama kansitaide, että on se nyt vitusti siisti. Paitsi se, mikä mun mielestä kansainvälisellä mittapuulla on erilaista, on tämä, että tähän on tämmöisiä kämäsiä korneja, ja pääkalloja pistetty tähän päälle ja lepakoita tähän. niinku. Että se, se, mikä tekee varmasti tästä niin uniikin kyllä tästä suomalaisesta videokannesta. Ja mun niin piti, siis mä, tää tuli mulle jo varmaan niin pari kuukautta sitten tai jotain, niin mun, mä niin vannoin, että sit ennen kuin mä esittelen tää supersäkissä, niin mä katon, että mä oikeasti voin puhua sitä leffasta, koska mä en ole ikinä nähnyt sitä, vaikka tämä kauhujen kappelikin on hyllyssä ollut varmaan useamman vuoden jo. Mutta niin, siinä sitten kävi taas tietysti, että eihän mä sitä saanut katottua, joten niin kuin itse leffasta niin kuin en osaa sanoa mitä. Mutta mä vähän veikkaan, että en nyt mitään kauhean erikoista en ole missannut, koska niin kuin Anthony M. Davson ei ole mikään ehkä niin kuin Italian niin kuin tunnetuimpia omaperäisimpiä ohjaajia. Että onhan se tehnyt myös Last Hunter, mikä on, mikä on nämä viidakko sotaelokuvat, mutta niin kuin kauhu, mä en voin kuvitella, kuinka niin kuin, siis tämä oli varmaan niin kuin, todella, todella, pitkäveteinen leffa. Niin kuin, ehkä, ehkä, mutta siis kyllä mä sen vielä katson, mutta valitettavasti tähän, tähän hetkeen mä en tota, niin kuin, osaa osaa sitten sanoa siitä niin kuin sen kummempaa. Paitsi, että vitun siistit kannet ja harvinainen kasetti. Kyllä oli pitkää haussa, mutta sitten tosiaan kävi flaksi, että se yksi ja pilasi sen sitten Ruotsista. Eli poika on palannut tuota ulkomaan reissulta sitten tuota noin niin kotimaahansa. Oli varmasti jo koti, kotimaata ikävä. Kyllä. Mahtavaa. Joo. Ei mitään. Hei, tämmönen setti oli tällä kertaa. Viikon päästä palataan hei tuota noin niin uudestaan asioihin ja hei huomenna on vaalipäivä, muistakaahan käydä äänestämässä, vaikka mä en ole siis edus, edustuksellisen demokratian mikä ylin ystävä, mutta niin Mun tietääkseni, niin, tuota noin, niin siitä ei ole mitään hyötyä siitäkään, että jättää äänestämättä, koska se ei ainakaan edus, edusta minkään to, tolisi, toisenlaisen poliittisen päätöksenteon niin kun, mahdollisuuksia niin kun, kasvaa. Joten muistakaa käydä äänestämässä. Jos meinaatte äänestää perussuomalaisia tai kokoomusta, niin älkää muistako käydä äänestämässä, koska minä ainakin äänestän, tuota noin, joo, mä en ole ihan varma, mutta joko vasemmistoa tai vihreitä, koska mä oon semmoinen tyyppi, koska minä arvostan semmoista, että niin minun pu puolesta asiaa asiasta päättävät semmoiset ihmiset, jotka ovat järkeviä. He lukevat tietkö tutkimustulokset, eikä vaan vitu mouhua, typerää vitu oikeasta populistista mouhuamista. tietkö niin he, heitetään faktoja, mitä ei ole tutkittu. Ja he, taikka siis joku taas, taas niin tämmöiset kokoomustyyden vitu nahneet jotka yrittää vaan tietkö niin junailla omaan, omaan pussiin niin kuin asioita. mä haluan, niinku, että siellä on vähän järkeä. järkeä. Ja toki siinä on paljon ongelmia niissäkin kyllä, mutta niin kuin, meikäläinen kyllä niin kuin, näin. Tämä Joko vasen. Vihervassari, joo. Te voitte haukkua vaikka vihervassariksi. Ei. Ja jos näin teette, niin minä pidän sitä nimen. Kiitos seurasta ja palataan ensi viikolla asiaan.